No niin, sarjassani rikosuutisia, osin myös poliittisia uutisia Ilta-Sanomien internetsivulta. Tutkijat Arabian rannan, siis Helsingin ja Oulun julmista rikoksista epäiltyjen ulkomaalaistausta voi vaikuttaa vaaleihin. No sehän on selvä. Julkaistu 29. joulukuuta 2018, koska ei vain Suomessa, vaan yleensäkin niissä maissa, joissa sitten on vapaat ja rehelliset vaalit, niin tietty osa äänestäjistä, erityisesti nyt 2000, pian päättyvällä 2010-luvulla, on sitä mieltä, että rajat pitäisi laittaa kiinni ainakin enimmäkseen maahanmuuttajilta. Ja sitten on taipumus yli yksinkertaistaa ja stereotypioida näitä valitettavia rikostapauksia ja sitten vaatia, että erityisesti tiettyjen kansallisuuksien maahanmuutto pitäisi lopettaa joko kokonaan tai ainakin suurimmaksi osaksi. Ja tästähän tietysti hyötyvät nämä populistiset poliitikot, puolueet ja liikkeet, jotka pyrkivät yksinkertaistamaan, pelkistämään, osin vääristämäänkin todellisuutta koskien rikollisuutta. Siis järkevät ajattelevat ihmiset, joihin allekirjoittanutkin pyrkii lukeutumaan, jotka pyrkivät näkemään pintaa syvemmältä nämä asiat, tunnustavat sen tosiasian, että rikollisia luonteita, siis rikollisuuteen taipuvia henkilöitä tai joka tapauksessa rikoksia tekeviä niitä uusivia henkilöitä löytyy kaikista kansallisuuksista. Rikollisuus ja lainkuuliaisuus eivät todellakaan noudata kansallisuusrajoja, vaikka erityisesti sitten äärioikeistolaisten ja ääripopulistien näissä propagandapuheissa ja vaalipuheissa näin voidaan sanoa. Esimerkiksi voidaan vaatia kaikkien turvapaikanhakijoiden ottamista turvasäilöön, ja joskus se voi tarkoittaa sitä, että täytyy nopeasti joko rakentaa uusia turvasäilöjä, siis jos tämä vaatimus menee läpi, tai sitten muokata jo olemassa olevista tiloista näitä turvasäilöjä. Pitää ottaa huomioon, että osa turvapaikanhakijoista tulee perheenä. Eli osa näistä turvapaikanhakijoista on itse asiassa sylivauvoja tai ainakin sangen pieniä, niin pieniä lapsia, että varmasti he eivät kykene ainakaan henkirikoksiin syyllistymään. Ja sitten osa turvapaikanhakijoista voi olla vaikeasti sairaita, jopa liikuntarajoitteisia vanhuksia, joista kukaan ei ainakaan ilman apua pysty minkäänlaisiin henkirikoksiin syyllistymään, koska he hädintuskin pystyvät edes kävelemään tai syömään ilman lähimmäisten apua. Eli tämä on liian yksinkertaistettu malli, josta pitäisi sanoutua irti. Ja tietysti täytyy kiinnittää huomiota näiden henkilöiden taustaan ja pyrkiä viranomaisyhteistyössä esimerkiksi Europolin ja Interpolin kanssa ja sitten näiden turvapaikanhakijoiden lähtömaiden tai pitäisikö sanoa sitten välimaiden viranomaisten kanssa selvittämään heidän taustansa, ovatko he syyllistyneet rikoksiin tällä matkallaan kohti Suomea tässä tapauksessa, tai epäilläänkö heitä siitä, ovatko he viranomaisten kuulemistilaisuuksissa tai kuulusteluissa käyttäytyneet levottomasti ja tai uhkailevasti. Ja sitten tällaiset henkilöt ottaa erityiseen tarkkailuun. Ja ellen nyt väärin muista, niin sen verran täältä ulkomaitakin olen näitä Suomen uutisia seurannut, että nykyään ulkomaalaislakiin tehdyt muutokset tekevät aiempaa helpommaksi ja nopeammaksi turvapaikanhakijoiden käännyttämisen jo rajalta. Että osittain Suomi on laittanut rajojaan jo kiinni. Ja sitten pitää ottaa huomioon, että tuhansittain niistä syyrialaisista ja muista Lähi-idän maista tulevista turvapaikanhakijoista, jotka sitten muuttivat Suomeen varsinkin vuosina 2015 ja 2016, tuhansittain heistä on jo poistunut Suomesta. Useinkaan tässä isänmaalliskansallismielisessä ja populistishenkisessä poliittisessa keskustelussa ei oteta huomioon näitä
ja tosiasioita. Ja vaikka valitettavan usein ylittää uutiskynnyksen ulkomaalaisten tai ulkomaalaistaustaisten henkilöiden tekemät henki- ja väkivalta- ja omaisuusrikokset, niin pitää ottaa huomioon kaiken aikaa myöskin niin sanottujen kantasuomalaisten, siis ainakin siis mitä tulee lähisukupolviin syntyperältään suomalaisten henkilöiden taholta, tehdään vastaavanlaisia rikoksia, julmiakin sellaisia. Mutta niistä sitten isämaalliskansallishenkiset populistit eivät juurikaan halua keskustella, koska se ei niin kuin, heidän poliittista kannatustaan välttämättä lisää niin paljon kuin se, että keskitytään ulkomaalaistaustaisiin rikollisiin. Eli huhtikuun 2019 eduskuntavaalien lähestyessä yksi suurista kysymyksistä on se, kuinka ison roolin maahanmuutto sekä ulkomaalaistaustaisten tekemiksi epäillyt väkivalta- ja seksuaalirikokset saavat vaalikampanjassa. Ja koska on perussuomalaisten ja sinisen tulevaisuuden lisäksi näitä puolueiksi pyrkiviä kansallismielisiä järjestöjä tyyliin Suomen Kansa ensin, Siniristin liitto ja muita, niin varmasti näistä asioista tullaan keskustelemaan aika paljon talven ja alkukevään aikana vaalikampanjan ollessa käynnissä. Tampereen yliopistoprofessori Ilkka Ruostet-Saari sanoo, maahanmuuttohan on muuten aika abstrakti kysymys, jotta tällaiset ikävät rikostapaukset konkretisoivat. No totta kai. Tutkija ei usko, että suurten puolueiden etujen mukaista olisi nostaa maahanmuuttopolitiikkaa keskeiseksi vaaliteemaksi. Ja sitten pitää ottaa huomioon sekin, että Suomi ei ole läheskään suurin näiden maahanmuuttajien ja turvapaikanhakijoiden kohdemaa Euroopassa, puhumattakaan nyt sitten maailmanlaajuisesta tarkastelusta. Että aikajärjestyksessä toinen kotimaani Kanada tulee järjestämään liittoparlamenttivaalit lokakuussa 2019 ja siellä kieräs poliitikko, saatan nyt sanoa nimenkin Michel Rempaux, joka on sitten aatteellisesti oikeistopopulismiin enemmän kallella olevasta Albertan maakunnasta, joka on Länsi-Kanadassa. Hän on konservatiivien kansanedustaja Kanadan liittoparlamentin alahuoneessa, niin hänkin on sitten vaatinut sitä, että selvästi tiukennetaan maahanmuuttokriteereitä ja turvapaikanhakijakriteereitä. Ja hän on arvostellut Kanadan liberaalihallitusta liian vapaamielisestä turvapaikkapolitiikasta, esimerkiksi siitä, että Torontossa kuulemma useat turvapaikanhakijat ovat saaneet oleskella hotelleissa. Ja sitten ainakin väitetysti Yhdysvaltain ja Kanadan koillisrajalla, joka sitten Kanadan puolella on osa Quebecin, ranskankielistä Quebecin maakuntaa, niin on joku sellainen paikka tai jokin sellainen paikka, josta on sitten poikkeuksellisen helposti päässyt turvapaikanhakijoita läpi ilman passitarkastusta. Englanninkielentaitoiset tämän videon katsojat voivat sitten hakusanoilla Michel Rempaux, M-I-C-H-E-L-L-E ja sitten sukunimi Rempaux, R-E-M-P-E-L, katsoa sitten hänen näitä populistissa sävyisiä videoitaan. Ja sitten tietysti voivat seurata Kanadan alahuoneen, eli House of Commonsin näitä kyselytuntiväittelyitä, joita niitäkin on paljon ladattu YouTubeen, varsinkin päättyvänä vuonna. Maahanmuutto on perussuomalaisten omistama vaaliteema ja isot puolueet, tällä nythän sitten tarkoittaa sosiaalidemokraatteja, kokoomusta ja keskustaa, pelkäävät, että mitä enemmän siitä puhutaan, sitä enemmän se sataa perussuomalaisten laariin. No niinhän näyttää olevankin. Yhtä mieltä on saman yliopiston valtio-opin professori Tapio Raunio,
Hänen mukaansa valtapuolueiden tavoitteena on, ettei maahanmuutosta keskusteltaisi ollenkaan, toisin sanoen kulunutta sanontaa käyttääkseni se vaiettaisiin kuoliaaksi, vaikka kuoliaaksi sitä ei pystytä vaientamaan. Ei ihmisvoimin. Suurimmat puolueet vaikenevat täysin, kysymys jakaa puolueita sisältä päin, eivätkä ne halua keskustella asioista, jotka jakavat kannattajakuntaa. Minkä takia muiden puolueiden pitäisi lähteä mukaan? Ruotsin vaalit syksyllä 2018 ovat hyvä esimerkki siitä, miten voi käydä, kun maahanmuutto ja siihen liittyvä rikollisuus nousevat vaaleissa keskeiseksi teemaksi. Siellähän se selkeästi hyödytti Ruotsin demokraattia, jotka ovat nyt vahvasti kolmanneksi suurin puolue ja olivat vain parin prosentin päässä maltillisesta kokoomuksesta, joka sitten vastaa Suomen poliittisella kartalla kokoomusta. Ja edelleenkään Ruotsissa ei olla saatu aikaiseksi uutta hallitusta. Pelättävissä on, että vuonna 2019 joudutaan uusimaan sitten nämä valtiopäivävaalit siellä. Helsingin yliopiston valtio-opin lehtorin Emilia Palosen mukaan nykypäivän Suomen tilannetta ei voi verrata Ruotsiin. Ruotsidemokraattien tulos syksyllä muistutti enemmän perussuomalaisten menestystä, siis puolueen silloisen puheenjohtajan Timo Soinin sanojen mukaan isoa jytkyä vuoden 2011 vaaleissa, siis perussuomalaisten voittivat muiden puolueiden kustannuksella peräti 34 lisäpaikkaa. Et samanlaista isoa jytkyä ei tietenkään ole tällä kertaa odotettavissa jo senkin takia, että osa perussuomalaisten silloista kannattajista on nyt sinisen tulevaisuuden kannattajia, sitten mahdollisesti osa kannattaa näitä vielä järjestöinä toimivia kansallismielispopulistisia liikkeitä, kuten Suomen Kansa Ensin, Siniristin liitto ja niin edelleen, vaikka ne eivät ole vielä edes rekisteröityjä puolueita. Ruotsidemokraattien läpi breikkaamisessa ei ollut kyse vain rasismista, vaan moni oli kyllästynyt poliittiseen eliittiin. Se oli siis samanlainen asia kuin jytky Suomessa. Jytkyä ei voi toistaa, koska perussuomalaiset ovat jo kertaalleen menivät hallitukseen, vaikka ovatkin nyt oppositiossa. Maahanmuutto on perussuomalaisten substanssiala, joten totta kai he haluavat tuoda siitä agendaa, siis poliittista toimintaohjelmaa, ja substanssi tarkoittaa niin kuin asiakysymystä. Mutta minkä takia muiden puolueiden pitäisi lähteä mukaan? Ja kristillisdemokraatithan sitten, minä nyt olettaisin, kannattavat armollisempaa asennetta näitä maahanmuuttajia kohtaan, erityisesti kristityiksi tunnustautuvia maahanmuuttajia kohtaan kuin perussuomalaiset, vaikka osa Suomen uskovaisista tulee jälleen äänestämään perussuomalaisia. Itse allekirjoittanut ihanteiltaan kannattaa niin sanottua kristillistä kansainvälisyyttä, joka niin kuin pyrkii siihen, että Kristuksen rakkaus voisi yhdistää ihmisiä yli kansallisuus, rotu, kieli, ihonväri ja jopa uskontorajojen, siis siinä mielessä, että pyrittäisiin näkemään nämä maahanmuuttajat ja jopa niin sanotut maahantunkeutujat ihmisiä, joille voitaisiin kertoa Jeesuksesta, joita siis voitaisiin evankelioida, eikä automaattisesti ihmisiä, jotka pitää vaan lähettää pois tyyliin rajat kiinni politiikalla. Helsingin yliopiston Eurooppa-tutkimuksen keskuksen yliopiston lehtori Johanna Vuorelma ei usko, että Suomessa maahanmuuton ongelmat olisivat vaiettu aihe politiikassa tai tiedotusvälineissä, no tietenkään eivät ole. Se on perussuomalaisten retoriikkaa sanoa, että näihin kysymyksiin liittyy jokin tabu, siis kielletty aihe tai kielto. Näkisin, että ei Suomessa juurikaan ole hiljenemisen kulttuuria, no mitä tulee niin sanottuihin yhteisöllisiin tiedotusvälineisiin, kuten YouTubeen, Facebookiin, Twitteriin ja eri keskustelupalstoihin, niin se kyllä pitää paikkansa. Näistä asioista puhutaan hyvin paljon ja useinkaan ei kovin tietopohjaisesti, Vuorema sanoo, olen juuri samaa mieltä. Vuorema ei tunnista vaikutelmaa, että maahanmuuttajien tekemät rikokset olisivat vaikea kysymys poliittisella kentällä. Jos vertaan Britannian poliittiseen keskusteluun, näkisin, että Suomessa on enemmän tilaa politiikassa nostaa näitä maahanmuuttokysymyksiä esiin. No tietysti Britanniassa nyt puhuttaa se, että maa aikoo erota maaliskuun viimeisellä viikolla Euroopan unionista ja sitten tietysti se, että saadaanko sopimus aikaa vai mennäänkö sitten vapaalla pudotuksella
ulos EU:sta ja yrittääkö Skotlanti jälleen itsenäistyä Britanniasta. Koska Skotlannissahan niukka enemmistö kesäkuussa 2016 pidetyssä kansanäänestyksessä kannatti Euroopan unionissa säilymistä. Ja jo kertaalleen syyskuussa 2014 skotit äänestivät itsenäisyydestä, silloin 45% kannatti, sitä 55% vastusti. Täällä puolueet pelkäävät olla sanomatta jotakin, kannattajat haluavat, että tuomitaan julkisesti tai otetaan jollain tavalla kantaa. Ja tämä oli sitten STT:n uutinen, vaikkakin Ilta-Sanomien internetsivuilta, että toivotaan ja ennen kaikkea rukoillaan, että vastuullisesti voitaisiin keskustella tästä kysymyksestä syyllistämättä mitään yksittäistä kansanryhmää tai edes uskonnollista tunnustuskuntaa. Esimerkiksi kaikki arabit eivät ole terroristia, eivätkä raiskaajia, eivätkä murhaajia. Kaikki muslimit eivät sitä myöskään ole. Suurin osa muslimeista itse asiassa on erään taustaltaan arabimuslimin nykyään uskovaisen miehen ja arabien evankelioijan, joka tuli siis Suomessa uskoon ilmeisesti 1980-luvun alkuvuosina. En sano nimeä. Ja joka tästä aiheesta sitten esitelmöi, oliko se nyt vuonna 2002 eräässä helsinkiläisessä herätyskristillisessä seurakunnassa opiskelija-illassa, jossa oli itsekin mukana, niin joka tapauksessa hän niin kuin jakoi muslimit kolmeen ryhmään, nimellisiin muslimeihin, siis niihin, jotka tämä nyt on minun mukailema ajatukseni, jotka ovat muslimeja lähinnä sen takia, että he sattuvat kuulumaan muslimienemmistöisiin kansoihin, joita ovat nämä arabikansat, turkkilaiset ynnä muut, sitten Pohjois-Afrikassakin olevat arabikansat ja iranilaiset. Ja niitähän löytyy Euroopan puolella sitten albaanialaiset, bosnialaiset, joskin bosnialaiset ovat sitten Bosnian muslimit ovat itse asiassa syntyperätään serbejä tai kroatteja, jotka eivät ole enemmistöltään muuten muslimikansoja. No sitten ovat uskonnolliset muslimit, siis nimelliset muslimit eivät tarkasti noudata Korania, siis islamin pyhää kirjaa, eivätkä näitä islamin säädöksiä muutenkaan, eivätkä missään tapauksessa pyri väkivalloin levittämään islamia, eikä uhkailen. Ja todennäköisesti ovat ne sellaisia, jotka ovat uskonnollisesti aika välinpitämättömiä tai siis suvaitsevaisia, että he eivät pyri esimerkiksi toisiin uskontokuntiin kuuluvia ystäviään käännyttämään muslimeiksi. Sitten uskonnolliset muslimit, jotka sitten ottavat Koranin vakavasti ja pyrkivät myöskin käännyttämään lähimmäisiään muslimeiksi. Ja kenties joissain ääritapauksissa olisivat valmiita käyttämään myös väkivaltaa ja tai uhkauksia. Ja sitten ovat nämä fundamentalisti eli äärimuslimit, jotka ovat valmiita käyttämään väkivaltaa, uhkauksia, pelotteluja, levittääkseen islamia ja väittävät olevansa niin kuin puhdasoppisimpia muslimeja. Mutta katsotaan sitten, miten tilanne kehittyy. Kannattaa rukoilla näidenkin Suomen eduskuntavaalien puolesta, että ennen kaikkea mahdollisimman paljon uskovaisia valittaisiin puoluekantaan katsomatta eduskuntaan, ja että heillä olisi sen verran sitten vaikutusvaltaa tulevassa eduskunnassa, että voitaisiin kumota näitä Jumalan tahdon vastaisia lakeja, kuten tämä samaa sukupuolta olevien avioliittolaki, jos se nyt vielä voitaisiin kumota, ja niin edelleen.